checking on you? Kinda sad. Right. Too busy hunting us down. Come on. Let's get you warmed up. So be able to make a fire from all this mess. Palatakseni niihin sarviin, jos te kerrotatte Google Deer Velvet, niin te näette, minkälaiset ne uudet sarvet on. Ne on ne semmoset vähän niinku pyöreitä ja semmoset vähän pieni, vähän karvasen näköiset. Mut sit kun ne tekee sen, mä en muista, kihnua ne puita vasten tai jotain. Mä yhtä foorumia luin, jotkut käytti tota termiä siellä. Niin että ne saa sen nahkan pois sitä päältä, niin se näyttää siltä, kun olisi teurastanut jonkun niillä sarvilla just sillä. Okay, buddy. Okay. I'll get you warmed up. Joo, saaks mä koskee näihin juttuihin ensin? What is this? Valkyrie armor? Does this go with the wings on the wall? Onks tää putsle? From her friend? Wonder what happened to her. Wow. It's beautiful. Never seen anything like this around here before. Wow, miten elävät kasvot, Atreus. Sä oikein ihailitsi niitä kukkia siinä. Vanaheim? She must have really missed it. Mä haluan koskea tähän juttuun. Noni. Is this Baldur's? Wonder how father was able to earn her forgiveness. Ne oli tietenkin kävi niin kuumana sitä riitelystä, että ne ei edes ehtinyt juttelemaan vielä. Mä olisin halunnut kyllä nähdä, mitä näillä olisi sanottavaa toisille. I can't believe she never came back to check on her house. To check on you. No, olisi se nyt vaan voinut piipahtaa paikalla. Joo, mä sytytän tän yhden paperin täällä palaamaan, niin sit sulla on taas lämmin seuraavat 100 fimbulvintteriä. Mieti, kun tää kilpikonna käviskii tolla niinku hiiliuunilla, niinku juna. You're welcome. No niin, ja nyt tää on nyt se vaihe, Atreus, kun sä järkeilet tän homman läpi ja palaat kotiin ja juttelet isällesi. I just can't let my dad die too. There's gotta be something I can do. Suunnittelette yhdessä. Kuka siellä raapii? Vähän hassut silmät. No onks toi nyt Odinin? I'll be okay. I think. Kiekuisit ihmistä, niin mekin tiedettäis, mitä sä oikein selität. I'm ready. Take me to him. Niin Atreus nyt lähtee sitten käymään Asgardissa, vai? Juman kautta. Niin, ja Odinkin ajattelee, että no niin, kyllä se tänne tulee, koska se ennuste niin sanoo. Tietenkin me nyt tiedetään asioita, mitä Odin ei. Mutta mitä ikinä meinatkaan Atreus täällä tehdä, niin tee sen fiksusti sitten, okei? Okay? Ja ainakin 15 purkkia suolaa, ihan kaikkien lupauksien kanssa, mitä se sanoo. Mikäs jylhäkallio? Ollaan leijona kuningas. Ani, Atreus ei osaa uida.
Freya must have been so obsessed with hunting us that she neglected her giant turtle house, her so-called friend. When I first saw Charlie out in the cold, I thought he might be dead. He's alive, but he's freezing out there alone. I lit a fire to keep him warm, but he's going to need someone to stay with him full time if he's going to survive much longer. Mitä se syö? Hello? I'm here! Odin? Bird? Is this Asgard? Bird. Hey, wait up. Kratos sanoi boy. Sitten Atreus sanoi bird. No on kyllä kieltämättä nätti maisema jos jotain. Odin valinnut itselleen hyvän paikan. Jeez. This is Asgard. Oho. Hold on. I'm coming. Vaikuttava. Ehkä tää ei olekaan niin huono idea. Mikä lakku tonne pääsis asumaan? Okei, ja meillä on näitä sammakkotyyppejä täällä. Oh, you don't seem friendly. Get the fuck out. Miksi teistä ei pääse eroon niinku missään maailmassa? Ois kiva, ois hauskaa jos ois enemmän noita tappoanemaa tätä kuitenkin Atreukselle. Ai! Tuut ensinnäkin alas sieltä. Mä en siirrä tollasta yhtään. Ja vittuun. Oho. No en oo jaksanut niitä kaiken maailman eläimiä sieltä mun pihalta käydä ruotimassa helvettiin. Niin saat luvan hoitaa sen sun ensimmäisenä tehtävänä minun palvelijanani, Atreus. Vai sanoisinko Loki? Ylös, ylös! Au! Tästä näin! Näin, just hyvä! Paskalta maistuu! Just näin, hyvä! Hei, lintu saa auttaa. Heittelet niitä vaikka kävyillä tai jotain. Munit niitten päälle, tai vaikka paskot niitten päälle. Se olisi kaikista pahin. Instant poison prokki. You could have led me around those. No niin. Tuo lintu vielä vittuilee meille. Oh! Ja noin. Hyvä juttu. Get the fuck out of here. Just näin, hyvä. Jonkin verran löytyy voimaa tästäkin pojasta, kun se lyö tommosen itteä pidemmän sammakkoäijän ilmaa jousipyssyllä. Mitä? Au, au! Ah, sinisiä vispejä. Käy, joo. Joo, eihän noita tarvii edes charge. Oh, okei, okay, toi torni pitää tuhota, muuten niitä spavnaa koko ajan lisää. Varo, peura! Just näin. Ja sinä menet nukkumaan. Noin. This might be the craziest thing I've ever done. But if that's what it takes to change father's fate. Jos et sä tän jälkeen, Atreus, juman kautta. Okei, mä veikkaan, että sä saat tuperrapinaa. Tulee tuperrapinit ja piiskaa niin perkeleesti muutenkin, vaikka sanoisitkin mitä oot tekemässä. What am I gonna say to Odin? Hi. I came to be your apprentice. Et sä nyt voi noin sille suoraan sanoa. But it doesn't mean I like serve you now. Not in a foretold by prophecy kind of way. Joo, mitäpä jos jätät kokonaan pois ton? Lähinnä tota niin, eikö venaa niin, ootas. Se Odinhan tais sanoa sille ihan suoraan, että tulet niinku asumaan mun kanssa, eiks va? Joten niin, no sitähän tietenkin Odin odottaa nyt, kun Atreus ilmestyy tänne.
Oh, miksi se räjähti? Okay, no tää oli toi oli vähän tuhlausta, myönnetään. Oh, mitä? Violetti HP-baari. Hei, kato, mä voin olla susi myös. Ne oli niitä guloneja vai miksikä näitä oikein sanottiin? Oh, it's a whimsical wisp! Ah, sinne meni. Joo, tosi turvallista. Siellä on Odin, siellä on Thor. The stonemason's son built a flaw into it. He only told Frey about it. And I didn't think to ask. Mikä toi jo? How was Frey at the house? Did she move in with us? You know what? Focus, Loki. Se sanoo itseäkin Lokiksi nyt. Mä niin haluun ymmärtää Atreusta. Mä oikeesti haluun, koska siis se on... Siis se on varmasti niinku tää on ihan fiksu poikam ja kaikkea sellaista ja kaikkea hyvää, mutta voi vittu, älä sooloile. Sun isälläs on jonkin verran kokemusta näistä asioista, diilata jumalia ja muiden jännien kanssa, niin se, että se haluaa kuitenkin, että sä oot avoin sille, niin on se on niinku hyvä juttu. Okei, miten mä pääsen näistä eroon? Pystyis mä mitenkään hyödyntämään näitä sigileitä? Mulla ei oo nimittäin tulinuolia. Mä en pysty mitenkään soveltaa. Paitsi entäs jos mä... Ei sekään ei tee mitään. Tohon tarvii tulta, meillä ei oo tulta. Aa, mutta kohta on. Me tehdään näin. Ja näin. Okei. Okay. There we go. No nyt meillä on tulta, siinä ei kauaa mennyt. Elikkä, okei, joo. Hypätään tänne. Tuo Atreus on tosi nopea käsistään, kun se pystyy noin nopeasti käyttämään tuommoista niinku nuolta, missä on sitten naru ja se vetää itsensä lennosta jo mukaan. Elikkä laitetaan toho. Ja toho. Ja sitten toho. Ah, se ei ihan ylttynyt. Ylttääks se nyt? Joo, nyt se yltty. Mitäs kivaa sieltä löytyy? Splinter Sigil. Atreus fires a seeking sigil arrow that ricochets between enemies. Eli nyt meillä on tää Stinging Barrage. A powerful single shot of several arrows at once that collide with heavy impact. Toi on niinku tommonen, niinku that's a lot of damage juttu. Mutta tää ois sitten, että se... Toi ois niinku useampaa vihuu. Me voidaan kyllä myöskin saman tien päivittää sitä. Kuule, mikä ettei. Otetaan tää. Toi vaikuttaa ihan siistille. Ja me saatais se oikeastaan tappiikin vielä. Runikki on tosi kova. Explode. Joo, no ei se silti niinku räjähtämällä räjähdä. Sittenhän meillä on skillejä vielä varmaan, mitä saadaan auki. Vaikka mitä! Joo, check it out. Hex potency. Hex explosions caused by Atreus' sigil arrows have an increased area of effect. Joo. Täällä on... Stuniarrowiehin parantamista. While grabbing an enemy... Okei, joo, tää on se, kun Atreus on sun mukana. Aha, hei, parrujuttuja. Press 3 to grapple towards an enemy. Aha, tuon olin unohtanutkin kokonaan. Apply status damage of the currently equipped runic arrow. Joo. Ja tää auttaa, että... Okei, hei, joo, otetaan nää näyttää siistille. Elikkä parryymisen jälkeen voidaan slowdownaa, launchin jälkeen voidaan slowdownaa. Ja sitten heti, okei, no niin, eli nyt parryminen, dodgeaminen ja tällainen, ja launchaaminen on niinku slow-mo enabled. Ja täältä me saadaan. Ja tossa on sitten parry vielä, nopea hyökkäys. Hyvä. Ja mikäs tää on? Okei, tässä on headshots bonus damage, toi on aika basic, otetaan vielä se.
Näin. Okei. Se on taas kertaheitolla kaikkea uutta, mistä muistetaan käyttää vaan puolia. That's me. Nyt et pääse töihin tänne, Atreus. Sä rikoit mun lempiurnat, mitkä oli siellä vuorella. Senkin paska. Minä tapan sinut, Teödin. Wait. That sounds like people. Niin, vai Einherjaarelta, vai miksikä niitä sanotaan Einhel? You need help? You look a little lost. Kukas vittu sinä olet? Oh. I'm just getting my bangs. Well, there's nothing to see this way except the big wall. Is there a gate to go through? Nope. Not unless you're an Aesir god, but I guess you'd know that if you were an Aesir god. Me? No. I'm from Midgard. What? No shit. Me too. I'm Skildir. Lucky. Mitä sä teet täällä? Hang on. Are you all from Midgard? Yep. The All Father saved aha. Desolation. Pelasti vai värväsi? We don't go in there. Can't get into the city unless you know magic. You don't know magic, do you? Itse asiassa. A little bit, yeah. What? No shit. Can you walk through walls? Not yet. Ah, hyvä. Ei sit se ei ole yhtään impressiivi. Jätkä ei voi no-klippaa sitä. That? Without any gear? No. Aren't you afraid of dying? Well, yeah. I mean, look at that. On sinä pari tuommoista paikkaa, missä pitää kiinni helposti. On muuten aika helvetin isoja turnia, mitä on lyöty tohon seinä. Tossa on toi Realm Gate. Shit, what is he teaching you? I'm not sure. Well, how many other students? I don't know. How long you stay? You don't know. Okay. I'm gonna go climb that wall now. Jaha, no... Pelasti desolaatiolta, joten... Well, this I gotta see. You need help? Appreciate it. Ilman... But I gotta go alone. Oh, I wasn't gonna climb with you. I may owe Odin my life, but I don't owe him my death. Not that I think you're gonna fall. Hei, okei, nyt toi korppi kuuli, mitä sä sanoit. Arvaappa, kuka on kohta velkaa sille kuolemisenkin. Is that Hugin? Is Hugin your guy? Ah, sä tunnet sen. Odin's raven? You know, from Hugin and Munin? It's a pretty good guy. Who the fuck? These two aren't like the spies we see around the realms. Hugin and Munin are Odin's own weird magical pets. Back at the house, I saw them disappear into his tattoos. Mimir told me once how they came to be that way. How they were normal ravens once until Odin captured their whole unkindness. Most of them he roasted and ate for supper, but on Hugin and Munin he experimented, wiping their memories and binding them to his will. Mimir also referred to them as right pricks, even for birds. You're right pricks! Ootas hetki, mä paskutan teidän arkun. One step at a time, I guess. But... with hands. Ja katoppas Skjöldri. Niin näet sä noi tommoset merkit? Noist kohist voi kiivetä. Mm. Se on se magical magic trick. Mä oon aika varma, että tää koko reitti on, kuten näet, täynnä tommosia pieniä maalattuja merkkejä. Niistä pääsee ylöspäin. Missään muussa ei voi kiivetä. Niin, joo, no nää tyypit taitaa pitää Odinia niinku jonkinlaisessa arvossa, koska se pelasti niiden hengen, mutta eiköhän nääkin oo vaan työkaluja. Thanks. Me too. Uhrattavissa, käytettävissä, ihan sen mukaan miten tarvii, kehtaan väittää. Alrighty then. Joo, no tätä tää sess... I like looking down. Shows me how much progress I've made. Chad. Yeah, that's great. Now you say? I mean, a little ironic, last words, but... What was that? Nothing. Hey, you're doing great! Kieltämättä tuolla on ihan aitio paikka, jos Atreus nyt päättääkin pudota alas ja muuttua vaan semmoisen jumalan muotoiseksi veriläikäksi. Tästä näin. Easy fucking game. Niin, tää session
kuvaaminen nyt itse asiassa muuttuu aika radikaalisesti siitä, mitä mä olin suunnitellut. Ei sillä, että nyt oikeastaan voisi tietää, että mitä tapahtuu, mutta... Joo, kato, mä ajattelin, että me oltais vaan käyty siellä vähän juttelemassa ja sit mä olisin ehkä palannutkin tekemään niitä sidequest-juttuja, mutta... Thanks, Skjöldr. Hope you're right. Skjöldr. Skjöldr lives outside the walls of Asgard in a camp of refugees from Midgard. I guess Odin actually saved a lot of people from the desolation, even though he caused it. I wouldn't have believed that, but I can tell Skjöldr's honest. He's nice, funny, about my age. I didn't come to Asgard to make friends, but maybe I already have. No, joo, ja vielä niinku siis oman ikäinen, niin mikä ette? Joo, kato, siellä on se. Kaikki nuo Realm Gateit. Vähän löö hapettuneen näköinen toi portaalirakennus. Mut mehän ei sitä tarvita, kun meillä on ne eeppiset ovet. Tai no niin, paitsi että Asgardiin ei pääse niillä, ne oli ne korpit toi meijät. No, konstit on monet. Tässä on nyt tunti jo melkein kuvattu. Hitto vielä, mä en kyllä saa renderöityä näitä tarpeeksi, ellei mä nyt sitten uhraa yöunia, niin sen verta, että mä saisin ajoitettua teille jaksoja sen mun turkureissun ajaksi. Sillä mä kyllä haluaisin tehdä. Tosin yhden jakson renderöity ei kestä niin kauaa. No, varmaan tonne. Ei sillä, että tässä hirveästi vaihtoehtoja olisi. Ellei sitten täällä on joku toinen reitti, mitä voi mennä ja mikä johtaa eeppiselle lootille. Mikäs tää on? Thanks. I'm totally fine looking down. Thank you, Skele bro. Vittu, toi on korkea. Jesus. Joskus peleissäkin pystyy oikeesti vähän sieppaamaan vatsasta, kun sä katot alas jostain. Esimerkiksi tai Dying Light. Don't suppose you'd like to pass the time by telling a story, would ya? Yeah. That's what I thought you'd say. En vitussa! Vai puhuuks tää niinku korppi siitä Alfred Ankasta? En vitussa! Oikeus on sitä, että kaikki vaniirit teloitetaan. Ai ei perkele! Ah, okei, hyvä se. Näin, antaa sille vähän körö. Alright. Niin, niin, näähän mukamat blokkirunike. Okei. Näin. Oi, hyvä osuma. Hell yeah. Okei, no näitä ei voi launchaa. Ja se riitti. Ja sit se muuttuu wispeiksi. Näin. Sä et voi pika-ampua kuitenkaan tollaista runikärrovia dodgesta. Mutta ihan vaan näpäytä täällä 2R1, niin se on siinä. Joo, no se oli sitten... Killing a white splits it into wisps, so don't let them let up until you finished off the lot of them. Niin joo, kun näitä tappaa tarpeeksi, sä saat myöskin noita lisäyksiä no, tohon loreen, mikä kertoo vinkkejä sun muita. Yeah, hiljaa, I'm harakka. Let's get that chain down. Noniin, älä sellu. Noniin, milloin mä saan koskea siihen? Come on. Come on. No, wow. Nyt. Noniin, kiitos. Ja nyt Kratos olisi hypännyt Atreuksen selkeä, että let's go. I'm here for you, my boy. That was you in our cabin, right? You and your brother, I guess? Taking that for a yes. Ei ole veljuserkku! Minusta tulee Asgardin johtaja. Joo. Breathe. And... Jump! Yes! I bet I'm past the worst of it now. Jotenkin musta tuntuu, että pahempaa on vielä tulossa. Jos kysyisit Nathan Drakeilta tai sanoisit sille tollasen, niin se varmaan vaan nauraisi sitten sen hengiltä. Alkaa nauraa niin paljon, että se putoo lopulta siihen kuolemaansa. All right. What do we got? Ainakin putoamisen vaara katoaa vähäksi aikaa, mutta nyt me taas ei nähdä melkein mitään. Okei, itse asiassa me nähdään aika hyvin. No? Have it your way.
Noin, hyvä. Nyt kun niitä ei ole enää kolme, niin ei pitäisi olla niin kovin vaikea. Täällä on jotain. No. No jos ei nyt, niin milloin, hei? Ah hei, tuolta täällä on sellainen spavneri. Joo, check it out. Jotenkin jännä, että noita runikarroita ei osaa väistää. Meneekö se jotenkin täysin pasmat sekaisin, kun ne näkee, että semmonen tulee kohti? Niillä tulee semmonen freeze frame. Yep, that's me. Räjähdän nyt! Hei! Nyt loppuu se convergeaminen. Että olla perustaa minkäänlaista yhteistyökumppani. Suhdetta, kun minä olen täällä. Näin, kiitos. Tykkään näistä taustamusiikista tässä tosi paljon. Mä itse asiassa kiinnitin hyvin vähän huomiota musiikkiin siinä ensimmäisessä pelissä, ellei ollut joku siis niinku merkittävä cutscene ja tyyli se Kratoksen teme. Tässä nämä musiikit, mitkä soi taustalla, on oikein hyviä. En tosiaan nyt, mä en oikeesti muista, että oliko se samanlaista musaa siinä ekassakin, mutta jotenkin vasta nyt tuli kiinnitettyä tähän mitään huomiota. Oi, sinne meni! Vittu, minkä päälle se putos? Odinin mittaamattoman arvokas muumimukikokoelma oli tossa rotkossa ja nyt sinne päälle putos joku vittu vihreä räjähtävä zombi. Oho, 574 Hacksilveri, fucking nice. No niin, ja nyt kun mä menen tästä, niin edestä lentää hävittäjä ja me ollaan siinä Half-Lifein yhdessä kalliokiipeilykohdassa. Yeah, up. I get it. Ei kun unohin, minne suuntaan pitää mennä. Alaspäin, okei. Okay. Toivottavasti sentään alas pääseminen on paljon nopeampaa, kun päästään tänne muurin päälle. Wow. Okei. Okay. Okei, ja tossa on tommonen juttu. Aha. Ja... no mehän mennään vaan täältä. Joo. Mulla on lohjennut pieni palanen mun vasemmasta poskihampaasta. Tällä hetkellä mun kieli raapii siihen, kun mä puhun. Saikkua töistä. Olen tuskissani. On muuten ihan vitun ärsyttävä. Se ei aina edes vaivaa. Jostain syystä vaan sulla tulee semmosia päiviä, että no nyt tänään sä puhut silleen, että sun kieli on toisella puolella suuta enemmän kuin normaalisti. Ja sitten se hinkkaa ja on tosi tosi inhottava. Woe is me. Se paikka, se lohkeama on tapahtunut paikkaan. Toi kyseinen hammas oli kerran, se oli niinku legendaarisen kipeä suorastaan. Niin siihen tehtiin aika semmonen mittava paikkausoperaatio, niin... Oi! Hei, no hei, sehän kävi nopeasti. Hei, et koske siihen ruumiiseen. Sanoks se, fuck more wisps? Makita! Devalt! Einhell, Ryobi, Ferm. Hey, you get to fly. I'm doing what I can. Mäkin voin kuulostaa siltä, että mä tiedän loitsuja ja kaikkea muuta jännää lorea, jos mä vaan huudan random työkalumerkkejä, kun mä taistelen. Se olisi mun taktiikka, jos mä ikinä lähtisin seikkailu. Aina pitää huutaa ne hyökkäysten nimet luonnollisesti. Don't see any more shortcuts. I'll see you in Einhell. Maybe a lot further. But I've come this far. Mä en missais mahdollisuutta, jos mä olisin kiipeilemässä tämmöisessä paikassa. Niin mä haluaisin kusta alas täältä. Once there was a giant named Loki, who thought it'd be a good idea to accept Odin's invitation to Asgard. Ja se oli siinä. Sekö oli se tarina? Odin tested Loki, expecting him to climb by himself. All the way up Hrimthor's wall.
So, what's up? Huh, toi käy niin nopeasti, että mä jopa vähän säikäin.